Moi kaikki, Duppinait tässä. Pitkästä aikaa teen hakuvideota. Jää, sit on ikuisuus, kun mä oon viimeksi tehnyt. Pride of Discordin loppumisesta alkaa olla pian jo 2 vuotta. Ja mä ajattelin, että nyt olisi vihdoin aika aloittaa uusi sarja. Ja ei, kyseessä ei ole Daughter of Discord, valitettavasti. Vaan kyseessä on Princess Trixie Sparkle. Mä laitan kuvausboksin linkin sarjan ensimmäisen jaksoon, jos haluatte sen käydä katsomassa ennen mukaan hakemista. Tässä on sitten hahmot, joihin voitte hakea. Suurimmalla osalla hahmoista on myös lauluja, ja mä teen siis itse Fluttershyn ja Lunan äänet, mutta heille mä tarvitsisin laulajat erikseen, joten voitte hakea niihin. Mä kirjoitan kuvaukseen kaikki hahmojen replat ja laulut, jotka sitten sanotte kautta laulatte äänityksissä. Sitten se hauska osuus, eli sääntöjä, jee, yeah, kaikkihan rakastaa sääntöjä. Voitte hakea niin monen hahmon kuin haluatte, mutta äänittäkää jokainen hahmo erikseen, ja nimetkää tiedostot hahmon mukaan. Kun laulatte, niin älkää laittako musiikkia taustalle. Haluan kuulla vain teidän äänenne. Muista sanoa ja laulaa kaikki hahmosi ääninäytteeseen kirjoitetut kohdat. Ne lukee kuvauksessa. Ei taustamelua äänitteen taustalle. Jos sulla ei ole mikkiä, niin voit äänittää myös vaikka kännykällä. Pääasia on se, että taustaäänet on minimissä ja että äänesi kuuluu selkeästi. Jos haluat, niin voit hakea myös pelkästään laulajaksi. Hahmojen laulut lukee myös kuvauksessa. Lähetä ääninäytteet vain äänitiedostoina, ei videoita. Kirjoita sun sähköpostiin sun nimi tai sun nimimerkki, jota sä haluat mun käyttävän, jos sä pääset mukaan. Voitte lähettää kaikki äänitykset mun sähköpostiin duppinait@miukumaaku.hotmail.com. Hae mukaan vain, jos olet valmis sitoutumaan tämän projektin tekemiseen. Haun viimeinen päivä on 31. heinäkuuta. Lähetä ääninäytteet siihen mennessä. Mä kirjoitan kaikki säännöt myös kuvaukseen, niin ne on vähän helpompi muistaa. Jos jollekin tulee mieleen jotain kysyttävää, johon mä en ole vastannut videossa, niin kysykää rohkeasti kommenteissa. Ei mulla sitten muuta kuin onnea kaikille mukaan hakeville, ja muistakaa pitää hauskaa äänittäessä. Heippa!